Olen Anja Nygren, globaalin kehitystutkimuksen professori Helsingin yliopistossa. Ja tässä videossa meidän on mahdollisuus miettiä ilmasto-oikeudenmukaisuuden, ympäristöhaavoittuvuuden ja sosiaalisen eriarvoisuuden välisiä suhteita. Nämä suhteet on usein monimutkaisia ja ristiriitaisia. Aivan kuten tässä kuvassa näkyy, tämä kuva on otettu San Joseen kaupungin, siis Kostarikassa sijaitsevan San Joseen kaupungin keskustorin pääsisäänkäynnistä. Ja tässä ovessa olevassa katutaideteoksessa painotetaan tasa-arvoisuutta. Kuitenkin tämän oven vieressä oleva kyltti kieltää tämmöisten kiertelevien epävirallisten kaupustelijoiden pääsyn torille. Mä olen tehnyt pitkäaikaista tutkimusta eri latinalaisen Amerikan maissa, etenkin Meksikossa, liittyen ympäristöoikeudenmukaisuuteen, haavoittuvuuteen ja sosiaaliseen eriarvoisuuteen. Ja tällä videolla meillä on mahdollisuus tarkastella näitä asioita Kaakkois-Meksikossa sijaitsevän Villahermosan kaupungin avulla. Villahermosan kaupungissa asuu noin 1 000 000 asukasta ja se on rakennettu suoalueelle ja usean eri joen risteymäkohtaan. Sitten kaupungista suurin osa on noin 10 metriä merenpinnan yläpuolella. Ja tästä sijainnista johtuen Villahermosan kaupunki on erittäin haavoittuvainen tuhotulville. Siellä on usein trooppisia myrskyjä ja ne aiheuttaa aika merkittäviä tulvia. Kuten monet muutkin alueet latinalaisessa Amerikassa ja niin sanotussa globaalissa etelässä, Villahermosan kaupunki on sosiaalisesti eriytynyt, mikä tarkoittaa sitä, että eri yhteiskuntaluokkiin kuuluvat ihmiset asuu toisistaan erillään. Osa ihmisistä asuu tällaisilla tiukasti vartioiduilla, aidatuilla hienostoalueilla. Ja toiset asuu hyvin marginalisoiduilla köyhälistöalueilla, joissa on usein puutteellinen vesihuolto, jätehuolto ja terveydenhuolto. Nämä alueet kärsii usein myös väkivallasta ja erilaisista yhteiskunnallisista turvattomuudesta. Ja monilla näiden alueiden asukkailla on hyvin rajalliset mahdollisuudet saada asianmukainen koulutus. Valtiovalta on yrittänyt pitkään kontrolloida näitä tulvariskejä Villahermosassa rakentamalla patoja, ruoppaamalla jokia, rakentamalla erilaisia tulvavalleja ja pengerryksiä ja ohjailemalla veden kulkua näissä jokiuomissa. Vaikka Villahermosassa on tulvinut vuosikymmenten ajan aina silloin tällöin, niin viime vuosina nämä tulvien vaikutukset on ollut entistä rajumpia. Vuonna 2007 tälle alueelle iski trooppinen myrsky ja 62% koko kaupungista täyttyi vedellä. Ja pahimmissa paikoissa tätä vettä oli yli 4 metriä yli kadunpinnan. Tämä alue julistettiin kansainväliseksi hätätila-alueeksi. Ja esimerkiksi Villahermosan keskuskatu näytti lähinnä isolta joen uomalta. Paikallisten ihmisten mukaan teknologinen kontrollointi ei välttämättä ole kestävin tulvahallinnan muoto. Tämän Villahermosan kaupungin läpivirtaava Grijalva-joki oli aikaisemmin paljon leveämpi ja rankkojen sateiden aikana se vesi pystyi tulvimaan laajemmille alueille. Viime aikoina kuitenkin nämä joen rannat on täytetty ja rakennettu. Ja paikallisten ihmisten mukaan joki kostaa, jos sitä yrittää liiaksi kontrolloida. Eli joella on muisti ja se etsii aina entisen kulkureittinsä.
Me ollaan tässä tutkimuksessamme järjestetty erilaisia osallistavia sosiaalisen kartoituksen ja kaupunkisuunnittelun työpajoja, joissa varsinkin semmoiset marginaaliset ihmiset, jotka ei useinkaan saa ääntään kuuluville, on voinut kertoa oman asuinalueensa asutushistoriasta, siellä alueella tapahtuneista ympäristöllisistä ja sosiaalista muutoksista, siitä, miten ihmiset on selviytynyt tuhotulvista ja minkälaista kaupunkisuunnittelua he pitää tärkeänä. Vaikka ihmiset olisivat köyhiä, heillä on kuitenkin oikeus pitää kauniista asuinalueista ja etsiä vaihtoehtoisia tapoja toteuttaa kaupunkisuunnittelua. Heillä tulee olla myös oikeus tuoda esille sitä, että kaupunkisuunnittelun ja ympäristöhallinnan tulisi olla läpinäkyvää ja sosiaalisesti oikeudenmukaista. Nämä paikalliset ihmiset on eläneet vuosikausia veden runsauden kanssa. Heidän mukaansa vesi on voima, jota on mahdoton ihmisen täysin kontrolloida. Ja enemminkin he painottaa sitä, että veden kanssa pitää oppia elämään. Samalla nämä ihmiset painottaa sitä, että syrjäytymiselle ja syrjäyttävälle kaupunkisuunnittelulle ja tulvahallinnalle tai ympäristöhallinnalle ylipäätään ei pidä antaa periksi siten, että menettäisi kykynsä uskoa parempaan tulevaisuuteen ja kykynsä unelmoida. Ihan niin kuin tässä katutaideteoksessa todetaan, jalat, miksi minä niitä tarvitsisin, jos minulla on siivet, joilla lentää?